Superpyörä. Ja mustankin pyörätti tuolla. Vanha korolla. Ruumisa. Vanha portti. Finnidäppi. Golfmobiili. Harvinainen hyvä parkku. Venäläinen tuo musta. Oh.
väsy. No. Vanha kaunis. Karilla. Niin. Vihelti oikein. Oli remmiä. Niin ei tämä vihelti. Ritariässä. Onko tämä joku vihreiden paraati vai mikä? Sitä saatettiin päätellä vähän. Thank you.
porukka. No niin, tuossa on tiili.